länsimaiden, vanhojen teollisuusmaiden velkakriisi. Meillä Euroopassahan on aivan oma velkakriisimme, euroalueen velkakriisi, joka syntyi sen vuoksi, että talous- ja rahaliitto, tämä EMU, toteutettiin väärällä tavalla. Keskustan varoituksista huolimatta synnytettiin laaja euroalue ja Suomi vietiin sinne mukaan, vaikka Tanska ja Ruotsi jäivät ulkopuolelle. Tämä oli virhe ja laajan euroalueen synnyttäminen oli virhe, koska siihen tuli mukaan liian erilaisia kansantalouksia. Näistä syistähän tämä euroalueen velkakriisi johtuu. Ja Suomikin valitettavasti on nyt mukana kantamassa vastuuta näiden velkamaiden taloudesta, velkamaiden veloista. Mutta muuallakin läntisessä maailmassa valtiot ovat velkaantuneet. Tämä on osa globalisaatiota. Nousevat kehitysmaat Kiinan johdolla ovat olleet ylijäämätalouksia. Niille on kehittynyt valtavat pääomat, joita nyt sijoitetaan vanhojen teollisuusmaiden yrityksiin ja lainataan vanhojen teollisuusmaiden hallituksille budjettialijäämien katteeksi. Globalisaatio on synnyttänyt myöskin nämä ilmiöt. Ja sitten ovat ympäristöongelmat ja politiikka, jolla näitä ympäristöongelmia pyritään hoitamaan. Ne vaikuttavat meihin kaikkiin, myös jokaisen suomalaisen omaan kukkaroon. Nämä ovat niitä ulkopolitiikan asioita, joista presidentin vaaleissa olisi pitänyt keskustella, mutta ne ovat jääneet kokonaan sivuun. Onneksi tulee toinen kierros, ja sitten päästään vihdoin asiaan. Ja toisen kierroksen yhteydessä on keskusteltava siitä, miten tulevaisuudessa toimitaan, millaista kauppapolitiikkaa harjoitetaan, millaista kehityspolitiikkaa, millaista ilmasto- ja ympäristöpolitiikkaa, kuinka maailman finanssijärjestelmää kehitetään niin, että se on kestävällä pohjalla. Hyvät ystävät, samalla kun tärkeimmät asiat on jätetty sivuun, meitä ehdokkaita on keskustelutettu hyvin monesta vähemmän tärkeästä asiasta. Hyvin yleinen kysymys meille on ollut, ollaanko nyt valitsemassa Suomelle ulkopolitiikan johtajaa vai arvojohtajaa. Tämä kysymys on hyvin omituinen. Tässäkin juhlassa on jo tullut kaikissa puheenvuoroissa esille se, että tasavallan presidentin tärkein tehtävä on johtaa Suomen ulkopolitiikkaa. Ulkopolitiikan johtajaa tässä tietysti ensisijassa valitaan. Toisaalta on niin, että presidentiksi valittavalla henkilöllä on oma arvomaailmansa, oma maailmankatsomuksensa, joka vaikuttaa kaikkeen hänen toimintaansa, hänen omaan elämäänsä, hänen toimintaansa ulkopolitiikassa ja sisäpolitiikassa. Kolmanneksi myös ulkopolitiikka perustuu arvoihin ja myös ulkopolitiikan johtaminen on arvojohtamista. Kerron teille nyt lyhyesti, mitä ovat ne tärkeimmät arvot, joita haluan presidenttinä edistää. Ensimmäinen niistä on Suomen puolueettomuus. On tärkeää, että Suomi jatkaa sillä turvallisella linjalla, jolle Paasikivi ja Kekkonen meidät sotien jälkeen johdattivat. Tarja Halosen kunniaksi on sanottava, että hän on luotettavalla tavalla tätä linjaa omalta osaltaan noudattanut. On tärkeää, että Suomi säilyttää asemaansa sotilaallisesti liittoutumattomana, puolueettomana maana. Perustan tämän kantani myös edellisen hallituksen turvallisuuspoliittiseen selontekoon, jossa todettiin, että ei Suomeen erikseen kohdistu mitään sotilaallista uhkaa. Se, mikä voisi vaarantaa meidän turvallisuutemme, voisi olla Venäjän ja Naton välinen sotilaallinen selkkaus. Meidän täytyy tietysti omalta osaltamme toimia niin, että tällaista selkkausta ei synny. Meidän täytyy pyrkiä purkamaan vastakkainasettelua ja jännitystä omilla lähialueillamme ja koko Euroopassa.
Eihän tähän ollenkaan sovi se, että Suomi itse liittoutuisi ja toisi Naton sotilaalliset järjestelmät Venäjän rajoille. Toisaalta, kun Suomi ei ole sotilasliiton jäsen, meillä ei ole velvollisuutta lähettää sotilaitamme ulkomaille taistelutehtäviin. Me voimme itse harkita, millaiseen rauhanturvatoimintaan ja kriisinhallintaan me osallistumme. Kaikki järkisyyt puhuvat sen puolesta, että Suomi säilyttää nykyisen asemansa eikä astu liittoutumisen tielle. Suomea ei pidä viedä NATOon, ei suoraan, eikä muuttamalla Euroopan unioni sotilasliitoksi ja NATOon eurooppalaiseksi pilariksi. Mutta puolueettomuus on enemmän kuin vain turvallisuuspoliittinen perusratkaisu. Kylmän sodan kaudella Suomi kehitti itselleen puolueettomuuspolitiikan linjan, jonka monia periaatteita voidaan ja tulee soveltaa myös nyt ja tulevaisuudessa. Suomen täytyy aina hakea rauhanomaisia ratkaisuja ongelmiin. Suomen pitää pyrkiä pysyttäytymään toisten valtioiden välisten ristiriitojen ulkopuolella ja ylläpitämään hyviä suhteita kaikkien maiden kanssa. Uskon, että näitä periaatteita Suomen kansan laaja enemmistö pitää arvossa. Toinen tärkeä arvo minulle on Suomen itsenäisyys. Itsenäisyys on sinänsä tärkeä arvo, mutta lisäksi on niin, että meidän suomalaisten turvallisuuden ja hyvinvoinnin kannalta on tärkeää, että me voimme itse päättää omista asioistamme. Onko sitten Suomen itsenäisyys uhattuna? Kyllä se on sen vuoksi, että Euroopan unionissa vahvat voimat pyrkivät muuttamaan unionin tai ainakin euroalueen ylikansalliseksi liittovaltioksi, johon Suomikin sulautuisi ja menettäisi itsenäisyyttään. Tätä en hyväksy, ja tässäkin suhteessa Suomen itsenäisyyttä puolustan. Eurooppa-politiikkahan kuuluu pääministerin, valtioneuvoston ja eduskunnan toimivallan piiriin. Näin ollen kysymys Suomen suhtautumisesta euroalueen velkakriisiin kuuluu valtioneuvoston ja eduskunnan päätettäviin asioihin. Näistä asioista ei ole helppo päättää. Suomalaisten enemmistö on sitä mieltä, että Suomen pitää säilyä osana euroaluetta ja euron pitää olla Suomen ainoa raha. Mutta suomalaiset ovat myös sitä mieltä, että ei meidän pidä enempää näitä kriisimaita tukea, eikä liittovaltion saa mennä. Nyt on vain niin, että nämä kolme asiaa ovat ristiriidassa keskenään. Jos me jatkamme osana euroaluetta, todennäköisesti laskut kasvavat ja meitä ollaan viemässä kohti liittovaltiota. Onneksi tasavallan presidentillä on toimivaltaa, kun on kysymys Euroopan unionin perussopimusten muuttamisesta. Jos niitä pyritään muuttamaan niin, että Suomen itsenäisyys kaventuisi, niin tähän neuvottelutilanteeseen ja päätöksentekoon presidentti voi osallistua omien toimivaltuuksiensa nojalla. Tasavallan presidentin rooli korostuu kuitenkin erityisesti, kun on kysymys suhteiden hoitamisesta kahdenvälisesti Euroopan unionin ulkopuolisiin maihin ja kun on kysymys ihmiskuntapolitiikasta. Euroopan unionilla on yhteinen ulko- ja turvallisuuspolitiikka, kun Suomi osallistuu sen kehittämiseen ja toteuttamiseen, niin tämä tapahtuu perustuslain mukaan tasavallan presidentin ja valtioneuvoston keskinäisenä yhteistyönä. Mutta vaikka unionilla on yhteinen ulko- ja turvallisuuspolitiikka, kaikilla jäsenmailla on erikseen kahdenväliset suhteet unionin ulkopuolisten maiden kanssa, ja jäsenvaltiot osallistuvat itsenäisinä maina kansainväliseen yhteistyöhön. Suomen osalta näistä kahdenvälisistä suhteista tärkein on tietysti meidän suhteemme Venäjään, suurvalta naapuriimme, joka
suurvaltana tulee myös säilymään. Venäjällä tilanne on muuttumassa siinä suhteessa, että nykyinen pääministeri Vladimir Putin on todennäköisesti tänä keväänä palaamassa presidentin virkaan. Näin ollen Suomen ja Venäjän väliset tärkeimmät keskustelut tullaan käymään presidenttien kesken. Tämä on meillä hyvä ottaa huomioon. Minä tapasin Vladimir Putinin ensimmäisen kerran 90-luvun alussa, tai niin kuin uutisvuorossa sanoin, Putinilla oli kunnia tavata minut ensimmäisen kerran 90-luvun alussa. Hän oli silloin Pietarin kaupungin pormestarin Anatoli Sobchakin avustaja, ja kun ulkoministerinä isännöin Sobchakin vierailua Suomeen, Putin oli mukana tässä seurueessa. Viime vuosina olen osallistunut ulkomaankauppaministerinä Suomen ja Venäjän välisiin pääministeritapaamisiin, istunut monta kertaa samassa neuvottelupöydässä Putinin kanssa. Tiedän hänen tapaansa ajatella ja toimia. Siitä on hyötyä, jos pääsen näitä valtiollisia suhteita jälleen hoitamaan. Venäjän lisäksi maailmassa on useita muita sellaisia tärkeitä valtioita, joissa presidentillä on keskeinen asema. Yhdysvallat, Kiina, Intia ja monet muut nousevat kehitysmaat ovat tällaisia. Näihin maihin me pidämme yhteyttä korkeimmalla tasolla. On tärkeää, että me keskustelemme Yhdysvaltain ja nousevien kehitysmaiden edustajien kanssa ihmiskunnan yhteisistä ongelmista ja pyrimme löytämään niihin kestäviä ratkaisuja. Venäjä ja nousevat kehitysmaat ovat toisaalta niitä maita, joiden suuntaan meidän vientimme edistämiseen valtiovalta voi vahvasti vaikuttaa. Olen valmis toimimaan presidenttinä voimakkaammin suomalaisten yritysten viennin edistämiseksi kuin yksikään tähänastinen presidentti. Presidentti osallistuu Suomen edustajana erilaisiin huippukokouksiin. Tarja Halonen on hoitanut hyvin myös näitä maailmanlaajuisia tehtäviä ja saanut osakseen luottamusta. Viime aikoina Tarja Halonen on yhdessä Etelä-Afrikan presidentin kanssa valmistellut Rion ympäristö- ja kehityskonferenssin 20-vuotisseurantakokousta, joka pidetään ensi kesänä. 20 vuotta sitten olin Suomen ulkoministerinä Suomen valtuuskunnan johtajana siellä Rion konferenssissa. Siellä käynnistettiin ihmiskunnan tulevaisuuden kannalta äärimmäisen tärkeä työ, jolla kehitystä pyritään suuntaamaan niin, että se olisi kestävää, ympäristön kannalta, taloudellisesti ja myös yhteiskunnallisesti. Kestävän kehityksen edistäminen on erityisen tärkeää nuorille ja tuleville sukupolville niin, että heilläkin olisi mahdollisuudet hyvään elämään. Kovin mielelläni tietysti lähtisin ensi kesänä Rioon presidenttinä jatkamaan sitä työtä, jota olin 20 vuotta sitten itse ulkoministerinä käynnistämässä.